Ei jumalauta. Ei siis vittu! Ei, ei vittu! Proceed to biohazard container location. Sä, miks sä siellä menny sille? Oi vittu. Se on se seinä, siinä on se vitu reikä seinässä. Ylhäällä. Koska molemmat. Oi kuin. Vaihtakaa hiakkaan. Se oli jotain liivää se tyyppä siellä justiin, missä. Ai. Oi vittu, jaui.